No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ajetaan moottorikelkalla virroille. Kelkkavideo puskee jälleen pihalle ja tänään on tarkoitus lähteä käymään virroilla tankilla. On mun mielestä vielä vähän niinku Pirkanmaan, ihan siellä pohjoisessa. Virrat, kova mesta. Kyllä mä luulen, että sinne päästään, eli mökiltä ei pitäisi olla kovin pitkä matka virroille, niin joku 40 kilsaa ehkä siivu. Niin mä sanoisin, että pari tuntia varmaan tässä voisi mennä. Lähdetään paukuttaa kohti virtoja ja ihmetellään matkan varrella vähän lisää, että mikä tässä on homman nimi. Noin 40 kilsaa siivu. Et käydään siellä virtojen nesteellä tankilla ja mä luulen, että noin tunti siinä varmaan menee. 60, jos on ajan reitillä ja täällä jäällä 80, niin pari taukoa, niin ehkä se 40 minaa suunnilleen. Katsotaan kuin tasasta se on. Toivottavasti jos semmonen pieni patikko, niin pysis lämpö yllä, kun täällä tosiaan tällä hetkellä on 20 astetta pakkasta, niin tulee muuten vähän viileä. Lähdetään innolla testailla ja kattelee ja toivottavasti GoProssa sen verran kestää akku, että saadaan hyvää videoa tästä tulille, niin lähdetään tänne reitille paukuttaa ja virtoja kohde. Nyt ollaan risteyksessä ja tähän suuntaan lähdetään. Tää on siis vanhaa Haapamäki-virrat. Junan rataa tässä aikana on mennyt junia. Ei ole ollut käytössä 40-50 vuoteen. Ja tässä menee kelkkareitti ja tää on sellainen 35 kilsaa varmaan suunnilleen suoraa tietä ja sit ollaan toivottavasti virroilla. Et mä en tiedä, onko tässä mitään kovin ihmeellistä. Kahvalämpärit vaan täysillä, niin ei tuu kylmää ja vetoja. Jatketaan harjoituksia ja lyödään kameraa päälle sitä mukaan, kun tulee jotain uutta ja mahtavaa näytille, mutta tää on vähän ehkä tämmönen erilainen paikka ajella täällä Keski-Suomessa kautta Pirkanmaalla. Eli tällä hetkellä ollaan Keski-Suomessa ja kohta kun ollaan virroilla, niin sit ollaan ihan Pirkanmaan pohjoisosissa. Eli kyllä täällä aika eteläisessä Suomessa, niin on paljon mahdollisuuksia tälle kelkkailulle. Eli jatketaan harjoituksia ja mennään eteenpäin. 26 kilsaa on tultu, 14 jäljellä, mutta täällä on parikymmentä pakkasta ja tää on kun moottoritietä ajaisin. Mulla on enää toi vasen korva jäätyä. Ja mä aloin miettiä, että saiskohan sieltä tankkauspaikalta niin jotain burgeria tai jotain safkaa. Mä voisin mennä burgerin siellä vetää. Ja se on mukavampi. Mukavampi, niin ei olisi näin kylmä. Matka taittuu todella vauhikkaasti, että kyllähän tää on niin hyvää ja leveetä baanaa, aika suoraa tietä. Ihan makeeta, että vanha junarata on pystytty valjastamaan tällaiseen käyttöön. Kattokaa, mitä täältä tulee. Onko muuten vähän makea paikka? Tästähän tarvii ottaa kuva. Vanhoja on jotain junanvaunuja. Mitähän tollasellakin on tehty? Ja sit onks tossa joku niinku vankilavaunu vai mikä ihme toi on? Miksi se on kalterit ikkunassa? Tää on ollut aika erilaista pätkää kuin mihin täällä tottuu täällä niinku Keski-Suomessa. Tää on tosiaan ollut niin leveetä ja tasasta, että se oikeesti tulee tälleen kylmää. Mä sanoisin, että jos olette tätä reittiä miettinyt, niin semmonen pikku pakkanen, niin tää on aika jopa. Sano mä ovi auki sinne pääsin, mutta ei vitti mennä. Tää on aika jopa, kun olisi vähän lämpimämpi, mutta no, näillä. Kattokaa, onkohan tässä joku vankilavaunu vai miksi se on tommoset ritilät ikkunoissa? Vähän pelottava juttu. Tänä talvena itsellä on ollut tämmönen teema, että ei tarvii lähteä merta edemmäs kalaa, vaan pystyy kelkkaalle just täällä lähistöllä. Ei tarvii aina sinne pohjoiseen asti raahaa tuo, vaikka se olisi makeeta. Siellä se kelkkailu on aika erilainen kuin täällä etelämässä, mutta vetää täälläkin aika jees touhua. Täältä löytyy nämä tämmönen laavu, joka on tehty tähän. Ei näytä siltä, että olisi hetkeen käytetty, mutta periaatteessa voisi joskus olla ihan makea ottaa makkarat ja puut reppuun ja käydä paistelemaan mangaraa. Tossa menee mun mielestä autotia aika lähellä, niin tuohon pääsee varmaan kävelenkin sit kesällä tai jotain. Joo, 10 jäljellä. Jos mun kelkon mittari on luottamista, niin alle 5 kilsaa, että ollaan perillä. Joo. Katsotaan, mitä siellä meitä sitten odottaa. Nyt tultiin tämmöseen vähän niinku, no ei nyt notkoon tai rotkoon, mutta
vähän tälle alaspäin sieltä raiteelta. Täällä on aika pimeitä ja kylmää yhtäkkiä. Tai nyt pimeitä, nyt keskellä päivää on hämärää. Tää menee näitä vanhoja siltoja ja muuta. Tosta pääsis myrkömaja. Töysä alavuus, ähtäri alavuus virrat. Ois kyllä makeit reittejä. Täällä on hyvin merkattu selkeästi. Eli nyt ollaan jo Pirkanmaan reittipuolella. Kihniö ja Parkano ja Kuru. Kyllä yks kaveri sanoi, että se on Parkanossa käynyt, mut en ihan 67 kilsaa jaksaisi mennä. 4 kilsaa pitäis olla tuohon Virtojen tonkille. Täällä on heti aika hyvin merkatukin nää reitit ja muut. Aja aina uran oikea reuna. Tankkaus, neste. 1 kilometri tänne päin. Selvä homma. Mennään nesteelle tankkaamaan. Oho, siinä on kivi pinnassa. Siis täällä on oikeesti meininkiä tässä reitissä. Onkohan tääkin niinku lanattu tai jotain, en tiedä. Se ei nyt on muuten tuttu paikka. Mä oon täällä Vontula käynyt ajamassa Eero Syrjäsen kanssa minirossailla. Viime syksynä. Tossa me ajettiin. Ihan makea juttu. En mä tiedä, vähän alkoi tosta tekemään mieli burgeria, mutta en mä nyt tiedä, tarviiko sitä nyt burgeria sittenkään. Pitäisikö se käy vaan tankkaamassa ja paukuttaa takas. Kun meinaa niin mukava keli nyt ajella, että mikäs tässä vetäis. Ja ei paljon tarvi kyllä Lappiin lähteä ajelemaan, kun pystyy Virroilla ajamaan. Kattokaa nyt kuin mako saa tää. Nyt on vasta helmikuun, niin täällä on hyvä lykyllä vielä 1,5 kuukautta ajokautta jäljellä. Tässä on kyllä vähän sellaista meininkiä, mitä on tuo pohjoisessa ajallessa. Ai että, joo. Käyn nyt ei sinne kyllä paljon mennytkään. No kyllä mä luulen, että se on burgerilla nyt käytävä, kun tänne asti on tullut eksyttyä. Kyllä mä luulen, että se voisi olla ihan hauska vaihtoehto. Saisi vähän murua rinnan alle, niin olisi mukavampi ajella sitten takaisin. Niin mä käyn nyt safkaamassa. Ja lähdetään paukuttaa sen jälkeen reittiä takaisinpäin. Nyt on tullut syötyä. En muista, onko aikaisemmin käynytkään tuolla Rollsissa. Oli ihan jees. Otin vaan ihan pienen juustoburgerin justiinsa. Että on vähän mukavampi sitten ajella, kun ei ole niin hirveä ähky. Kyllä tossa muutama kelkka pärisi ja pörisi, kun tossa tätä katteli ruokapöydästä. Että eli oikein mukava tämmönen, kun ei oo tullut hirveästi ajeltua tänä vuonna, niin pääsee vähän niinku tähän kelkkailun meininkiä. Täällä on nämä, tuolta vähän isommallakin autolla sitten kelkkailee. 40 kilsaa tasan oli tähän kohtaan. Ja tästä lähdetään sitten takaisin päin. Ja hauskaa oli käydä täällä Virroilla, ja täältähän pääsis myös paljon pidemmällekin niin kuin tonne alavuudelle ja Tuuriin asti ja muualle, mutta ehkä mä en nyt sinne lähde, että kuitenkin nyt kun on just syönytkin, niin sillä koitin ottaa vaan pienen aterian, että ei oo hirveä ähky. Ajaminen muuta aika epämukavaa, mutta kun tänä talvena niin ei oo hirveästi tullut kelkkailtu, mutta vähän ehkä keskivertoa enemmän, niin kyllä se pikkuhiljaa alkaa se ajokunto siitä niin kuin rakentumaan. Mutta on tää aika erilainen laji kuin yleensä. Silloin viime vuosina on tullut aina ajettua kavereiden kanssa. Ja nyt kun ajelee itekseen, niin on tää vähän semmoista, että tarvii itteensä viihdyttää. Ja ajaminen on aika erilaista. Kun ei tuu pysähdyttyä. Miten mä sanon se? Ja meidän on hikkakin tulla. Niin itekseen kun ajelee, niin ei tarvii pysähdellä ehkä niin paljon. Kun sit jos vaikka parin kaverin kanssa ajaa, niin jokainen haluaa pitää, että teettekö taukoa eri aikaa. Niin sit siitä tulee vähän semmoista vaihtelua siihen ajamiseen, että oikeasti pidetään paussia ja muuta, mutta tälleen kun itse käy täällä vaan pamauttamassa, paukuttamassa menemään, niin
niin tota, ei tuu hirveästi taukoa pidettyä ja se on ehkä semmoisen yleisen jaksamisen kannalta vähän huono juttu. Eli hyvähän se olisi niitä taukoja pitää varmaan tota tossa kesken ajamisenkin, niin pysyis homma mielekkäämpänä, mutta kyllä tää mun mielestä tosi hauskaa on nyt, että kun tässä oikeesti tällä hetkellä on vähän sama fiilis kuin mitä itellä on ollut silloin, kun on tuolla niinku pohjoisessa käynyt ajamassa. Eli kun justiinsa on aika hyvä kuntoista reittiä ja pääsee huosikalle syömään ja tankkaa ja muuta, niin kyllä mä tykkään. Tää on mun mielestä aika hauskaa, kun tuossa on kyltti, että sillalla kulkeminen kielletty. Niin mitä vaihtoehtoja tässä niin kuin on? Mä voin sanoa, että toi on aika jännä silta. Ja mulla jäätyy myös peukalo. Sekään ei oo kiva. Mutta mä en tiedä mitä toi meinaa, kun mä ihmettelin jo tossa tullessa, että miksi tässä lukee, että sillalla kulkeminen kielletty. Ei kai sitä sitten oteta vastuuta, jos sinne joku tippuu. Tämä unohin kuvata silloin tulomatkalla, mutta tästä alkaa Pirkanmaan maastoreitti buuli. Eli buuli, siis ei niinku booli, vaan niinku booli. Eli onko uramaksu maksettu? Kyllä tässä uudessa kamerassa akun kesto on aika hyvä, mutta nyt piti vaihtaa toi toinen varaakku paikalleen. On se vaan kyllä nyt huomannut tänä talvena, että tota, ei sinne pohjoiseen aina tarvi mennä. Kattokaa tämmöstäkin vähän suopätkää Keski-Suomessa. Tää on ihan kuin jossain jänkällä olisi oikeesti. Huhhuh, nyt alkaa olla veto pois. 76 kilsaa tullut ajettua. Onneksi en lähtenyt minnekään pidemmälle reitille. Kyllä sitä ajoo, niin nytkin kun on melkein 2-3 viikon tauko ainakin, niin on tää heti paljon rankempi laji. Toki toi kun ajettiin sitä junarataa, niin se vastaa vähän sellaista oloa, mitä se tuo pohjoisessa olisi. Tää on nyt sit se totuus, mitä tää Keski-Suomessa on. On nää vähän kaksi eri lajia. Toi sanoi, että jos kuntoa haluu kohottaa, niin tänne vaan talveksi ajamaan. Niin. Kyllä täälläkin reittiä riittää, mutta en tiedä miten videolle välittyy, mutta kyllä tää on niinku aika hikistä hommaa. Tältä erää lyödään videopurkkiin. Ylepeukku videolla, kanavatilauksella, kommentti alakertaan. Nyt on käyty kelkalla virroilla. Olihan meillä hauskaa. Se on moro.